Joo, Vespa tässä, morjes, ja mitä kuuluu? Niin kuin otsikosta näkyy, niin 8 lempeän tuuden teet meni 8 tunnissa, myytiin loppuun. Tämä oli huppumenestys. Viikon sisällä tulee uusi erä. Mulla on tässä valmiiksi nyt vähän sekoiteltu valmiiksi settiä, mutta Citroenellissaa tarvitaan nyt vähän lisää. Ja plus noita pakkauskirjekuoria mulle ei ole tossa, kun oli tuossa pari, mutta noin on vähän semmoisia huonolaatuisia, niin mä haluan niitä parempilaatuisia, kun on tulossa. Ja niin edespäin. Eli niissä kirjekuorista on lähinnä se kiinni nytten. Tietysti aina voisi postiin sitten mennä ja sieltä ottaa postin kirjekuoria, mutta se on sitten vähän kalliimpaa. Mun mielestä ne on euron kappale tai jotain. Mutta Kiinasta saa 50 kappaletta jollain 5 eurolla, että se on niinku paljon halvempaa. Sieltä tulee niitä sitten, on parempi sitten postitella, ja plus niissä on ne kuplamuovit sisällä, että ne suojaa vähän sitä pakkausta, ne on muutenkin sitten parempi kuin peruskirjekuoret, jos lähettäisiin postin kautta silleen. Eli varmaan tulee sitten joku parinkymmenen kappaleen erä. Nyt myytiin 9 plus mä olin varannut 2, eli 11 yhteensä meni tuossa 8 tunnin aikana. Mutta tosiaan nyt sitten seuraavaksi varmaan 20 erä tai jotain. Plus sitten tulee uniteetä myyntiin. Uniteetä ainakin ja ehkä jotain muuta. Semmoinen tuli ehdotuksia, että hei, miten olisi 5DT. Ja sitten Pleiadilainen sekoitus. Okei, mielenkiintoisia nimiä, koska näillähän rahoitetaan SKLn toimintaa myös. Niin sopii tähän meininkiin, niin kuin näissä nyt näkyykin, että on SKLn. Täällä on yksi pakkaus, kun mä oon varannut yhdelle henkilölle. Ja on varannut hänelle 2 pakkausta. Tässä on nyt se toinen valmiiksi tehtynä. Ja sen toisen mä teen varmaan sitten, kun se maksu tulee. Kuitenkin on tossa sitten, no tässäkin olisi sen verran, että voisin tosta jo pakata valmiiksi. Mut joo, niin haluan sit arpoa myös teetä. Koska mä tiedän, että on ihmisiä. Mä hain hintaa vähän, mä tiedän, että tosta olisi voinut pyytää vaikka 50, okei, nyt se on vähän, ketä ei olisi maksanut 50, ehkä olisi joku 1-2 myyntiä tullut. Mutta mä en halua myydä, tässä on 25 grammaa. Mä en halua myydä mihinkään 50. Kilpailua ei olisi, koska kenellä käyttävästä samaa sekoitusta, missä on ensinnäkin näin paljon yrittäjiä ja ensinnäkin niin hyviä yrittäjiä, mitkä toimii hyvin yhdessä. Toi hinta on 9,90, saattaa olla, että se nousee. Voi olla, että mä nostaisin jossain vaiheessa varmaan sille, että se olisi 11,11. Mutta postikulut on 2,09 €, ja itse asiassa ne on mulle 20 pelkkä toi postimerkki, plus toi pakkaus, tarrat, muut, niin kyllähän pakkauskuluihin menee enemmän. Mutta mä otan sitten vähän takkiin, koska se sitten, kun on toi 9,90 plus 2,09 €, niin sitten tulee, oliko se 11,11. Ei tule. 12,11. No jotain kuitenkin. Mä laskin sille, että sitten tulee kivempi sit hinnasta. Oliko se 12,22 sitten? Jos on se SKL-alennusjuttu, että SKL-alennuskoodilla saa sitten 2 € alennusta, eli se on 7,90 pakkaus, plus ne postikulut, niin sitten tulee se 11,11. Eli SKL-laiset saa sitten postikulujen 11,11 hintaan. Ja siellä on se mahdollisuus, se lisätäytteet juttu, että siellä saa sit päättää, jos haluaa vielä jotain, koska tossa, mulla on paljon tuolla kaikenlaisia yrittäjän juttuja, jos haluaa vaikka korianteria, että haluaa mausteisuutta siihen, niin korianteri sopii siihen. Jos haluaa vähän semmoista piirteyttä lisää, niin eukalyptus pystyy lisää siihen. Eli siinä on se vaihtoehto. Ja sit se nousee hiukan siihen, tulee se jotain. Niin. No kuitenkin. Niin, erilaisia sit on tulossa lisää muitakin sinne. Etsyn tulee myyntiin. Ja mä haluan arpoa nyt yhden, kun mä tiedän, että kaikille ei ole välttämättä toi postikulujen 11,11 tai jotain, mitä se onkaan sitten. Niin johtuu, että onko se alennuskoodi käytössä muuta, mutta sanotaan nyt 11-13 välillä on postikulujen se. Niin kaikille nyt ei ole varaa siihenkään välttämättä. Mä tiedän, että on ihmisiä, mitkä elää aika tiukoilla, on työttömiä, on opiskelijoita, on vähävaraisia, niin edespäin, niin mä ajattelen, että kuitenkin jos tee kiinnostaa, mutta ei ole rahaa siihen, niin mä ajattelen arpoa sitten yhden. Ja itse asiassa tää oli se prototyyppipaketti. Tässä oli muistaakseni sama pohja kuin tässä.
Mutta tässä on vähän myös inkivääriä, eli se antaa vähän semmoista potkua. Se ei ole vielä mitenkään tulinen, mutta se antaa semmoista potkua siihen, että se, ne maut tulee sieltä paremmin läpi, mun mielestä tavallaan. Mutta mä en tiedä, kaikki haluaa sitä inkivääriä, niin sen takia mä ajattelin, että mä etin sen nyt pois. Sen saa sitten sieltä lisätäytteen, jos haluaa sitä potkua siihen lisää kyllä. Eli tilaa tämän ja valitsee sieltä sen lisätäytteen. Mutta mä ajattelin, että mä lähetän tämän prototyyppipaketin nyt sitten jollekin. Eli tässä on 9 yrittäjä sitten. Niin, ketä tämän haluaisi sitten, niin pistäkää tonne viestiä. YouTuben kommenttikenttää viestiä. Miksi juuri te haluatte tämän, mikä teidän elämäntilanne ja niin edespäin. Et mä haluan tämän mieluummin semmoiselle ihmiselle, kenellä on sitten, ei ole mahdollista ostaa itse, mutta jos nyt hyvin osaa perustella, niin saattaa mennä muillekin, mutta mieluummin semmoiselle henkilölle, esimerkiksi on vaikka iso perhe, on monta lasta ja muuta, ja ei ole hirveästi rahaa sitten laittaa sivuun tai muuta, niin semmoiselle henkilölle jollekin sitten, ja jos teillä nyt on rahaa ostaa, niin käykää nyt ostaa sitä sitten, hei, että niin kuin, mä en ymmärrä, miksi teidän pitäisi osallistua silloin arvontaan, voitte te osallistua silti, jos te olette hyvin perustelee, mutta kaikki saa osallistua arvontaan, mutta tiedätte syyt, tai tiedätte, kenelle se luultavasti sitten lähetetään, tai lähetän. Ja mä haluan näyttää myös tässä sitten ihan nopeasti vähän että millaista se homma on sitten ollut. Mä olisin voinut enemmänkin kuvia ottaa, mutta tai voisin tehdä semmoisen videon, missä mä näytän, miten tämä prosessi toimii. Jos teitä kiinnostaa, niin mä teen sen semmoisen jossain vaiheessa sitten. Tsekkaan tosta. Okei. No tossa nyt näkyy toi purkki. Toi purkki näkyy tossa jo tommonen. Ja mä nyt yliviivasin tuo 25 grammaa siitä, koska tossa ei oo, tässä purkissa on enemmän kuin 25 grammaa. Mutta on niinku, tohon voi sekoittaa sille valmiiksi, että mä voin tosta pussitella niin edespäin. Mulla on tuolla erilaisia purkkeja, mihin mä oon sitten laittanut, jos mä oon, se ei ole heutellut niitä, että sekoittuu sitten keskenään ja niin edespäin. Ja tässä nyt näkee vähän sitä hommaa, että tällaista se on niinku pakkailla, että kirjekuori pitää olla, näitä pitää olla, sitten nämä pitää tietysti täyttää. Ja sitten niihin pitää laittaa tarrat, ne tarrat pitää tulostaa, että ei se silleen niin kuin tänään pari tuntia meni näissä siinä, että mä olin osa jo tarruttanut muuta, mutta ja osa kirjekodosta oli laittanut osoitteet niihin muuta, mutta pari tuntia meni 9 tommoseen, että pussitin ne, laitoin tarrat, laitoin kirjekuoriin, paketoin kirjekuoriin nimet ja edespäin tämmöistä hommaa. Se on ihan mukavaa hommaa kyllä. Ja tuosta tarratulostimesta on ollut todella paljon hyötyä. Kiitos siitä, ketkä auttoi sitä manifestoimaan. Ja tosiaan olen manifestoimassa seuraavaksi sitä parempaa webkameraa vielä, että saadaan parempi laatu. Ja sitten kaikenlaisia juttuja, mitä tässä voisi sitten lähteä kehittämään. Ja myös näitä projekteja. No mä voisin näyttää nopeasti tätä tarratulostinta nyt tässä. Aika pieni. 5 senttiä levyisiä tarroja, Elikkä, no tässä on se leveys, kuten näkyy, niin täällä on näitä sisällyslistoja sitten tulostelen. Ja mun nimilista, mä en näytä sitä. Näitä menee niinku 3 siihen vierekkäin, jos mä leikkaan siitä. Ja tuollaista sitten, no näitäkin on sitten näitä äskeillä pieniä tarroja, että mä oon tehnyt, mutta sitten täällä on näitä isoja tarroja, mitkä mä oon teettänyt sitten taas, ja näitä mä laitan sitten mukana välillä, ainakin äskeillä jäsenille sitten, kun mitkä tilaa uskortti jäsenille ja niin edespäin, siis äskeillä, niin, kun tilaa jäsenyyden, niin laitan siinä myös sitten niitä. Mä en tiedä, oliko mulla tässä mitään muuta, tosiaan on tulossa lisää niitä. Siellä oli joku 15 jonossa sillä, että oli lisännyt ostoskoria, mutta ei ollut maksanut, niin ne valitettavasti meni sitten siinä. Eli sitten sen voi sitten tehdä tässä viikon sisällä uudestaan kautta tsekata. Et kiinnostusta on ollut enemmän kuin tavaraa tällä hetkellä. Mutta nyt tulee sitten enemmän myyntiin. Ja nopeat syö hitaat sitten seuraavallakin kerralla. Mä kerroin tästä, että ne menee nopeasti ja muuta, ja näin ne meni. Ja ne voi nyt tilata enemmänkin sitten kerralla kuin yhden, että niin. Kyllä tuosta nyt aika hyvin tuosta yhdestäkin riittää semmoinen 10-25
10-25 kupillista. Mutta sitten jos haluaa enemmän, niin tietysti tilaa suoraan vaikka pari tai tilaa yhden maistelee, mitä mieltä on sitten maustitilaksi myöhemmin lisää. Ja sitten tulee tosiaan niitä muitakin uniteita ja muuta, mitä voisit niinku ennen nukkumaanmenoa juoda, koska siinä on laventeli ja muita sitten sitruunamelissaa, mitkä vähän rauhoittaa sillä tavalla, niin homma toimii. Ja sen mä nyt lisäsin tonne nyt tietoihin varmuuden vuoksi sitten myös, että ei diabeetikoille eikä raskaana oleville. Koska toi Damiana, sitä nyt on vähän tossa, jos sä juot pari kuppia, niin mä uskon, että se vaikuttaa mitenkään siihen raskauteen siinä määrin. Että enemmän sit, jos olisi öljymuodossa tai jotain, se olisi enemmän tai jotain, niin sit se vaikuttaisi. Mutta mä nyt laitoin, koska ne voi jonkun verran vaikuttaa. Mutta sitten, ja diabeetikoille sitten taas, niin tossa Damiana myös oli mun mielestä semmonen, yksi piparinttuki, mä muistan joku noista oli, mutta sitten taas hibiskus oli semmoinen, mitä suositellaan nimenomaan diabetikoille, että se tasaa sitä, niitä veriarvoja ja muuta. Että se on vähän niin kuin ristiriitaisesti, että kannattaako diabetikko ostaa tätä vai ei, että se voi olla plus minus nolla. Mutta mä nyt laitoin sen varoituksen, että voitte kysyä joltain ammattilaiselta sitten noita, mutta ei nämä niin kuin T-määrissä ei ole todellakaan mitenkään silleen, jos teenä juo vaikka pari kuppia päivässä, niin usko, että vaikuttaa diabetikolla tai raskana olevalle, mutta laitoin ne varoitukset nyt sinne varmuuden vuoksi kuitenkin. Ja mitäs muuta, niin. Niin, sit saa toivoa, jos haluaa jotain tiettyä yrtteä, mitä pitäisi olla noissa, mitä te suosittelisitte, ja voitte kertoa millaisia efektejä niissä on ja muuta. Et esimerkiksi toi laventeli on sellainen, että se auttaa niin kuin vähän rauhoittaa, ja semmoinen tuoksu ja muu tekee sen, että se niinku rauhoittaa, että saa paremmin unta ja tälleen. Niin minkälaisia sitten efektejä haluatte ja tai minkälaisia yrttejä teillä olisi tarjota sitten, mitä voisi laittaa. Kamomilla voisi olla semmoinen, mikä sopisi esimerkiksi tuon laventelin kanssa, että sekin on semmoinen niinku rauhoittava ja lempeä. Ja sitten mä ajattelin kesällä itse kerätä noita, onko se nyt orvokkeja, ne pallomaiset kukat. Missä on sitten niitä ne 4 apiloja ja muuta sitten samalla siinä. Tai niinku 3 apiloja, mutta jos on hyvä tuuri 4 apiloja, eikö ne orvokkeja just? No kuitenkin niitä on tarkoitus sitten kerätä kesällä, niin että se koko kasvi voi ottaa käyttöön. Eli ne lehdet ja sitten ne pallot. Ja niistä tulee mielenkiintoista maku. Oletteko myötä syönyt niitä orvokin kukkasia? Ne on vähän sellaisia sinappisia, ne on todella hyviä. Niitä on hyvä popsi kesäsiin, niin se on ilmasta safkaa. Niistä olisi mielenkiintoista tietää. Sitten mä ajattelin, että koivulehtiä voi kerätä. Nekin kun kuivattaa, niissä on hyvä teetä. Nokkosia on toinen juttu. No, mä joskus kuivasin nokkoselehtiä ja koivulehtiä. Niistä pelkästään nokkoselehdistä ja koivulehdistä sai jo todella hyvän teen. Se voisi olla yksi semmoinen simppeli hyvä tee, tiedätkö, semmoinen siinä oma fiiliksissä. Niin kuin mä en tiedä, ei se, niin kuin, no sekin tavallaan kyllä rauhoittaa jotenkin. Tee yleensäkin kyllä on, kun se on lämmintä, niin se tietyllä tavalla psykologisesti myös rauhoittaa. Mutta tolleen, niin laittakaa ideoita, mitä haluatte seuraaviin juttuihin. Meinaatteko tilata seuraavassa satsissa? Näistä ilmoitan sitten Facebookissa, Instagramissa, YouTubessa. Mä en tiedä, kun mä en vitti tehdä koko ajan videoita siitä, että he nyt on taas teetä. Se menee vähän mainostamiseen. Ehkä sitten jonkun videon yhteydessä sitten, kun tulee muita videoita, alkaa huoli, kun niitä tulee sitten Finfilesissa ja muuta on tulossa. Niin niihin sitten ehkä laitan jonkun pienen mainoksen, että nyt on taas täällä on myynnissä. Mutta kannatko siis seurata mun Instagramia, eli Vespa84, Vespa84, mun IG. Facebookista löytyy Vesa Aijala. Eli Vesa on tuplaveellä siinäkin, Vesa, ja sitten Aijala on Aijala. Eli tälleen, niin sinnekin sitten laitan info, mutta... Ja sitten jos olette etsyyn tehnyt tunnuksen, niin sieltä voi seurata kanssa. Siellä on SGL-kauppa, nimellä on tämä, missä myydään sitten näitä. Ja ei mulla tässä varmaan mitään muuta. Ootte aivan mahtavia. Jos haluatte auttaa sen paremman kameran manifestoimisessa, niin se on mahdollista. Videolla on tiedätte tämän homman. Ja siihen on tullut jo. Kiitos siitä on tullut jo massia. Mutta siihen tarvitaan vielä joku 150. Ootas nyt. 80 on tullut. Niin, no 220 noin tarvitaan vielä. Ja hieno homma, se kiedistyy hienosti, se on se manifestoituu kyllä, ja hieno, että autatte siinä, jos haluatte auttaa. Niin sitten saadaan videolle laatu myös paranee visuaalisesti, ja tulee myös SGLn käyttöön se, koska muun muassa niitä FinFilesa ja muita sitten pystyn vähän
No kaikki mitä kuvaa, niin te tiedätte, että mä teen äskellä sivuille myös videoita ja sitten no artikkeleitakin ja muuta. Mut joo, se on morjes. Mähän tulee videolla. Tilatkaa teetä, tilatkaa kanava, jakakaa, tykätkää ja osallistukaa. Te arvotaan, jos haluatte. Se on morjes.